Joskus saattaa käydä niin, että loton päävoitto osuu paikkakunnalle, jonka nimeä ei sen pienuuden vuoksi kerrottu julkisuuteen. Niin kävi tänä vuonna, kun 9 miljoonan pääpotti Päijät-Hämeen suurin lottovoitto kosahti pienelle paikkakunnalle. Päijät-Häme on Suomen 13. onnekkain maakunta, kun päävoittojen yhteenlaskettu euromäärä suhteutetaan maakuntien asukaslukuihin. Päijät-Häme on maakuntana nuori, mutta sen maakuntakeskuksen Lahden Ristolassa on ollut asutusta jo yli 9300 vuotta, ollen näin Suomen vanhimpia tunnettuja asuinpaikkoja. Lahteen on myös osunut eniten loton päävoittoja Päijät-Hämeessä, lähes 90 kappaletta.